Тәнәп пәйх Петроскойн школе салгавуй документуын вастахотанду айгу хэнзимәзіх клуассуих. Тәнәп он пюргекса хэнзимәзіх клуассах вэбіх кахтэх луадух. Ведія омат документат в школах ічал, либо тюэнд я паки чуксат интернетан каути госуслуги портуалал. Да, Лизенька, иди скорей. Так, какую еще ты увидела неправильно написанную букву? Tulevat ekaluokkalaiset pärjäävät hyvin tehtävästä, löytävät oikein ja väärin kirjoitetut kirjaimet. Tämän lukuvuoden aikana he ovat käyneet suomalais-ugrilaisen koulun järjestämällä esiopetuksella. Tällaisia luokkia on järjestetty lähes kaikissa Petroskoin kouluissa. Muutama vuosi sitten esiluokalla opiskelu antoi joissakin kouluissa etuoikeuden päästä ekaluokkaan. Nykyään se ei toimi. Etuoikeudet saavat erikoisoperaatioon osallistuvien lapset, hätätilaministeriön sekä sota- ja puolustusvoimien työntekijöiden lapset, sisäasiainministeriössä palvelijan lapset ja lapset, joiden sisarukset opiskelevat valitussa koulussa. Poikani pääsee tähän kouluun, koska meidän vanhempi lapsi on opiskellut siinä jo 4 vuotta. Eli meillä on etuoikeus. Tietysti hakuprosessi vähän jännittää, mutta luulen, että kaikki menee hyvin. Alun perin kaikesta lähellä sijaitsevista kouluista valitsemme juuri suomalais-ugrilaisen. Haluan, että lapseni opiskelisi suomen kieltä. Kun esiluokkalaiset oppivat laskemaan, heidän vanhempansa hakevat heille koulupaikkaa. Tänään alkanut hakukampanja koskee ensinnäkin etuoikeuden saaneita perheitä. Jos perhe haluaa saada paikan tietystä koulusta, mutta ei sillä ole etuoikeutta, sen on asuttava kouluun liittyvällä alueella. Hakemuksen kouluun voi jättää sähköisesti tai tulla kouluun henkilökohtaisesti. Jos perheellä ei ole sitäkään mahdollisuutta, he saavat hakea koulupaikkaa vain toisessa hakuallossa, joka alkaa 6. heinäkuuta. Tähän kouluun menee tyttäreni, mutta meillä ei ole mitään etuoikeuksia, emme edes asu lähellä. Kuitenkin haluamme päästä tänne. Minulla on paljon ystäväperheitä, joiden lapset opiskelevat tässä ja tykkäävät koulusta. Tämän lisäksi minusta on tärkeää tietää kotiseudun historiaa, paikallisia perinteitä ja kieliä, koska asumme Karjalassa. Näillä esiluokkalaisilla on vain muutama tunti jäljellä. He ovat oppineet aakkoset ja kirjaimet ja mitä tärkeintä tutustuivat opetusprosessiin. He ja heidän vanhempansa uskovat, että ensimmäisenä syyskuuta he kuulevat ensimmäisen kellonsoittonsa juuri suomalais-ugrilaisessa koulussa. Kuitenkin pitää odottaa hakukampanjan tuloksia ennen kuin perheet tietävät varmasti, mihin kouluun paikka on saatu. Julia Pitunova, Igor Istratsev, Dmitri Hambir, viestit Karjala, Petroskoi.